Tervetuloa tänne Momentin studioon. Studiossa meillä on tänään Mari Järvinen Lähi-Tapiolasta. Tervetuloa Mari. Kiitos paljon. Ja mun nimi on... olla täällä. Ja mun nimi on Leni Grünbaum. Meidän teemana nyt on tänään tämä valmentavan kulttuurin rakentaminen, johon te olette panostanut tosi paljon Lähi-Tapiolassa jo pitkään. Kyllä. Mistä tarpeesta tämä lähti? Se lähti oikeastaan siitä noin 4 vuotta sitten, kun me ymmärrettiin, miten merkittävää tämä asiakaskokemuksen kehittäminen on. Joo. Ja huomattiin, että meillä on tavallaan semmoinen mahdollisuus, mitä me ei hyödynnetä. Eli kun palveluneuvoja ja korvausneuvoja pitää valmentaa, että he onnistuu siinä asiakaskokemuksessaan ja omassa työssään, niin me tehtiin havainnointeja, mutta ei tehty ehkä sillä tavalla, että se oikeasti kehittäisi niitä, niin lähdettiin miettimään, että olisiko tämmöisestä valmentavasta kulttuurista, joka niin kuin ulottuu aika lailla sinne koko työpäivään. Eli se ei ole pelkästään niitä yksittäisiä hetkiä, jolloin valmentaja valmentaa, vaan se on kokonaisnäkemys siihen kulttuuriin ja asiakaskokemuksen kehittämiseen. Niin siitä se oikeastaan lähti kaikki liikkeelle. Okei, että siinä oli tämä organisaatio, mutta siinä oli tämä asiakas ihan keskeisenä. Kyllä. Painopisteenä. Joo. No te olette nyt tehneet tätä työtä 4 vuotta monellakin tavalla, niin mitä on saatu aikaan? No useimmissa tutkimuksissa me ollaan asiakaskokemuksessa ihan meidän alalla kärjessä ja varmasti noin muutenkin hyvin asiakaskeskeinen ja asiakaslähtöinen niin kuin toimintatapa. Mehän valmennettiin iso joukko esimiehiä ja valmentajia asiakasrajapinnassa. Ja tavoitteena oli saada heitä toimimaan niin kuin valmentavalla tavalla, eli olla kiinnostunut niistä asiakaskohtaamisista ja antaa palautetta ja haastaa kysymysten kautta onnistumaan ja kohti sitä meidän yhteistä tavoitetta. Eli tämä on ollut se, mitä on niin kuin tähän mennessä niin kuin tehty. Ja kyllä ainakin näyttää siltä, että NPS-luvuissa niin kuin näkyy se, että asiakaskokemus on vuosi vuodelta kehittynyt ja se on jatkossakin meidän ihan tärkein asia. Miten tämä muutos näkyy teillä ihan siinä teidän arjessa, kun sä katsot ympärille siellä teidän käytävillä ja konttoreilla? Se mun täytyy sanoa, että silloin kun tätä aloitettiin, niin ihmisillähän oli valtava pelko. Eli monet ajattelee tällainen, että joku valmentaja tulee ihan siihen mun viereen ja rupeaa niin kun havainnoimaan sitä mun työtä ja katsomaan mun työtä. Et siihen liittyy ihmisillä niin kun pelkoja, mutta sitten kun he tajusivat, että tämä on oikeastaan sitä, että mä onnistun ja mä saan palautetta, niin se kulttuuri muuttuu askel askeleelta. Mutta tämä on se, mihin monesti sit niin kun voidaan törmätä siellä, kun aloitetaan. Mutta loppujen lopuksi niin kun tulemahan on se, että ihmiset on ihan valtavan niin kun motivoituneita ja innostuneita siitä työstään, ja tämähän on laajentunut ja mennyt eteenpäin. Et esimerkiksi nyt tällä viikolla kuulin, että nämä meidän asiakasrajapinnassa ovat keksineet tällaisia juttuja, esimerkiksi, että lähetetäänkin pienille lapsipotilaille kaikki ihania lahjoja, jotta se asiakaskokemus, esimerkiksi satukirjoja ja tämmöisiä. Okay. Eli he on niin kuin lähtenyt kokeilemaan, että mitä kaikkea tähän voisi liittyä, ja he on saanut rohkeutta toimia ja viedä sitä asiakaskokemusta heidän näköisekseen, mikä on mun mielestä aivan mahtava juttu ja juontaa juurensa tästä valmentavasta johtajuudesta, jossa annetaan niin kuin sille ihmiselle tilaa niin kuin miettiä, että mitä se voisi olla. Kuulostaapa hienolta. Hirveän inspiroivaa. Kyllä. Sano vielä, että te olette tehneet tätä, tai me ollaan tehty tätä yhteistyötä Lähi-Tapiola ja Momentis, niin miten sä kuvaisit tätä nyt Momentiksen erityislaatua juuri tämän valmentavan kulttuurin kehittämisessä? Siitä kaikki ne, ketkä ovat osallistuneet ja ovat olleet näissä valmennuksissa, ovat olleet erityisen kiitollisia, että nämä on näin konkreettisia. Eli valmennusten aikana harjoitellaan ja valmennusten välistä harjoitellaan ja korostetaan sitä, että tämä taito tulee todeksi vain sen treenauksen kautta. Eli mehän voidaan tietää monia asioita, mutta ennen kuin se tulee todeksi, niin se tarkoittaa monta toistoa, harjoittelua ja se epäonnistumistakin ja sitten onnistumista. Eli se on mun mielestä ollut tässä mahtavin juttu, että nämä on niin,
niin konkreettisia. Tekemällä oppimista. Mm, kyllä, nimenomaan sitä, mitä nyt puhutaan paljon työelämässä, 70-20-10 oppimista, niin, tässä kyllä on tosi hienosti kaikki nämä osa-alueet. Okei. Okay. Ja kun mä tunnen sut, Mari, nyt pitkään tämän ajalta, niin mä tiedän, että sä oot se ihminen, joka aina ensimmäisenä paat kädet niin saveen. Ja. Niin mä ajattelen, että silloin kun tehdään niin kun, tai opitaan tekemällä, niin silloin tää on myös se, mitä me ollaan nähty momentiksi niin kun Lähi-Tapiolassa, että teidän esimiehet on niitä ensimmäisiä, jotka työntää kädet taikinaan ja näyttää muille, että minäkin olen tässä tekemässä. Kyllä. Et mä ajattelin, että se on semmoinen suuri onnistumisen avain. On. Joo. Se on ollut aivan mahtava oppimismatka kaikille meille. Niin. Okei. Näihin inspiroiviin tunnelmiin me jätämme teidät. Kiitos, kun olitte mukana seuraamassa ja oikein innostavaa tätä päivää teille. Kiitos. Samoin kaikille.